Puolitoista vuotta sitten Jeesus pysäytti mut tosi voimallisesti. Et mä olin elänyt sellaisessa huumemaailmassa tosi syvällä, että mun äiti on narkkaria. Ja mä äitinkin kanssa pyörin tuolla Helsingissä erilaisissa luukuissa. Ja se on tosi rankkaa silleen nyt jälkeen, tai niinku, se on aika rankkaa kuitenkin. Niin. Ja tosi syvällä elin siellä ja niinku, ihan niin jumalatonta elämää kuin voi ikinä olla. Vaikka mä olin pikkupoikana jo 10 vanhana, niin antanut elämäni Jeesukselle, koska mun isä on ollut uskossa vuodesta 92. Niin sekään ei, niin kuin, maailman veto oli niin kova, että sinne meni ja syvälle. Mä oon myöskin kärsinyt paljon erilaisista mielenterveysongelmista, masennuksesta ja ahdistuksista ja tosi vaikeista jutuista. Ja elämä on ollut sellaista koulukiusattua ja muuta vastaavaa, että tämä on aika kylmä maailma, että näin. Mutta se pysäytys, minkä Jeesus mulle antoi tuossa 1,5 vuotta sitten, mä kiitän Jumalaa siitä. Mä joudun kokemaan semmoisen henkivaltojen hyökkäyksen. Mä tunsin, kun mun mieleeni porautui ulkopuolinen voima. Paha. Todella paha. Mä koin sellaisen todella vahvan pahan läsnäolo ja puristuksen ja se oli hirvittävää. Mä kun elin tuolla huumemaailmassa tuolla, niin mä olin sellainen, että mä en välittänyt mistään oikein mitään, koska mä olin jo niin hajalla, että mä en voinut välittää mistään. Mun piti vaan, mä niin kuin yritin sitten huumeilla, mä yritin sellaisella millään ei ollut merkitystä, millään ei ollut arvoa. Ei varsinkaan itsellä. Eikä näin. Mutta se Jumalan pysäytys, se henkimaailman hyökkäys, se toi mulle niin kovan pelon ja niin sellaisen puristuksen ja siinä tapahtui monenmoista, mä en sitä sille jaksa eritellä enempää, mutta mä sanon vaan, että mä koin, että mä kuolen. Mä tiesin, se voima oli mua paljon voimakkaampi. Se puristi mua ja se pyöritteli mua, ihan niin kuin retuutteli mua näin vaan, että mä olin kuin paperi sen voiman kädessä, sen näkymättömän voiman edessä. Mutta, kiitos Jumalalle, mulla tuli mieleen, että mulla on apu, mitä huutaa. Mulla on Jeesus, mä voin huutaa Jeesukselta apua. Ja voitte uskoa, että vaikka se oli niin karmea tilanne, että mä ajattelin, että tästä ei selvi enää, niin joutui siltikin käymään semmoisen nöyrtymisen, että Jeesukselta pyytää apua. Se on niin ihmeellinen asia, miten ylpeä sitä voi olla. Mutta nöyryin, kiitos Jumalalle, ja juoksin sinne ja polvistuin, ja Jeesus auttoi silmän räpäyksessä. Se voima jäi Jeesusta pienemmäksi, Jeesusta heikommaksi. Jeesus on vahvempi. Nyt on saanut kiertää ja laulaa Jeesuksesta ja Jeesukselle, ja todistaa uskosta Jeesukseen ja kertoa, että Jeesus tahtoo pelastaa kaikki ihmiset. Ja se on, kuulkaa, ihmeellistä, kun Jumala puhuu sanan kautta ja kun Jumala hoivaa ja huoltaa ja hoitaa ja korjaa. Näin sen vaan on. Kiitos Jumalalle, nyt saa elää uskossa Jeesukseen ja laulaa hänelle. Aamen, ei mulla muuta.